Tervetuloa tänne meidän viihtyisään sotilaskotiin. Nuoret miehet lukee hyvin vähän kirjoja ja oli tarkoitus, että saataisiin vähän sitä aktiivisuutta lisääntymään, kun nuo kirjojen lainamäärät oli laskenut. Sitten siellä kirjastossa käytiin yleisesti asioita läpi ja sitten siellä me tutustuttiin tämmöiseen Hublet-laitteeseen ja kuinka se toimii. Ja se näytti tosi kivalta ja semmoiselta helppokäyttöiseltä ja sitten ruvettiin sitä asiaa vähän viemään eteenpäin. On se tätä päivää, voisi näin sanoa. Niin, ja kun se on isompi se teksti kuin omien puhelimien teksti, niin se on myös siinä hyvä asia. Tabletin näyttö on iso, niin sieltä on helppo lukea sitten esimerkiksi sanomalehteä. Kyllä ne mun mielestä oikein hyviä laitteita on, että löytyy tosi paljon erilaisia palveluita, löytyy niitä aikakausilehtiä ja sanomalehtiä ja todella paljon erilaisia suoratoistopalveluita, muun muassa Suplaa ja Yle Areenaa. Ja on kyllä todella helppokäyttöinen, kun pystyt ajokortilla tai sitten Kela-korttia näyttämällä ottaa käyttöön. Ja on se kyllä siis todella hienoa, että pääset siinä salissa samalla kun juot sitä kahvia vaikka, niin selaamaan sitten mitä nyt sitten haluatkaan selata. Että on se kyllä hyvä laite käyttää. Se on helppo käyttää sekä meille, jotka ollaan täällä vapaaehtoisina, ja sitten meidän asiakkaille. Siinä on helppo lisätä asioita ja se on nopea käyttää. Olen sitä mieltä, että se tulee vastaan varmaan sekä meidän kotimaisten että kansainvälisten asiakkaiden tarpeisiin. Et ehdottomasti suosittelisin sitä esimerkiksi muille sotilaskotiyhdistyksille.